Moikka! Hei, tänään mulla olisi työn alla pakata tuotteet nyt sit niihin joulukauppoihin. Mä pääsin siis mukaan 2 eri joulukauppaan ja ne on nyt molemmat näitä design-kavereitten järjestämiä kauppoja. Eli he järkkää aina joka vuosi tällai joulun alla tämmöiset ihanat isot kaupat, mistä tulee löytyyn ihan siis vaikka ja mitä tuotteita, että on koruja ja asusteita ja kaikkia ihania herkkuja jouluviemisiksi ja tuotteita kotiin ja tuotteita lapsille ja ihan siis vaikka ja mitä ihanaa. Et tänä vuonna he järkkää näitä kauppoja tonne Kuopioon, Jyväskylään ja sitten Helsinkiin, Triplaan ja Foorumiin, niin mä pääsin nyt sitten mukaan niihin 2 Helsingin kauppaan, mikä on tosi kivaa. Nämä kaupat aukeaa siis 15. päivää marraskuuta, eli ihan pian, ja ne on auki aina sinne 23.12. asti. Mut joo, nyt voitais aloittaa pakkaa noi tuotteet sinne. Mulla on tässä nyt 2 kauppaan tuotteita, niin mä nyt jaottelen nää, että pakataan ensin toinen paketti, niin pysyy silleen selvillä, että mitä nyt menee minnekin. Niin otetaan tästä nyt puolet näistä pannoista tänne sivuun. Eli tässä näkyy nyt tätä valikoimaa, mitä olen lähettämässä tonne Foorumin kauppaan. Eli sinne lähtee siis noita hiusklipsejä ja sitten pieni valikoima koruja ja pieni valikoima noita maasuhiuspantoja. Niin lähdetäänpä tämmöisellä setillä liikenteeseen. Nyt mä lähden käymään läpi näitä tuotteita ja että kaikissa on noi hintalaput. Sekä sitten kaikkiin pitää laittaa tämmöiset niin kuin hintalapputarrat, jotta siellä kaupassa sitten ne myyjät tietää, että mikä tuote on kyseessä. Niin siellä lukee sitten nimi ja sävy ja hinta. Ja mä ajattelin näin, että lähdetään nyt tämän kokoisella valikoimalla liikenteeseen, koska munhan on ihan niinku mahdotonta osata ennustaa, että mitä tuotteita menee ja kuinka paljon niin kuin koko noiden kauppojen ajan, koska ne on kuitenkin auki yli kuukauden, niin en voi ennustaa, että mikä se meneekin on. Näiden joulukauppojen henkilökunta kyllä laittaa viestiä, kun jotkut tuotteet loppuu tai on vähissä, niin mä sitten sitä kautta tiedän lähettää sinne lisää tuotteita ja samalla sitten näen, että mitkä tuotteet on semmosia tykättyjä, että mitä menee ja onko jotkut tuotteet vaikka semmosia, mitä ei osteta ollenkaan. Niin turhaa mä sitten semmosia tuotteita lähetän sinne niin kuin kymmenittäin sinne varastoon lojumaan. Et todennäköisesti tuun lähettään sitten vähän myöhemmin niitä joulusia tuotteita, vähän lisää, mitä mulla on tulossa. Nyt vielä marraskuun aikana niitä joulusia pantoja ja muuta. Tämmöisiä ihanan joulun punaisia pantoja lähtee noihin molempiin joulukauppoihin. Ja näitä ei nyt tuu mun omaan verkkokauppaan ollenkaan, että näitä mulla on nyt muutamat vielä jäljellä viime joululta, kun nämä oli semmoset niin kuin joulun spesiaalivärit, mitkä oli vaan sen joulun ajan saatavilla. Mutta näitä nyt jäi sitten vähän yli, niin nämä lähtee tonne joulukauppoihin.
Ja siinä olisi sitten Foorumin paketti valmiina matkaan. Ja tonne Triplaan on sitten lähdössä tän näköinen valikoima, eli hyvin pitkälti samanlainen mitä Foorumiin, mutta koruissa on sitten vähän eroa. Paketit on nyt viety postiin ja tuotteet on matkalla kohti joulukauppoja, niin mä jään nyt sit vaan innolla ootteleen, että nuo kaupat aukeaa. Ja nehän aukeaa siis nyt marraskuun puolivälissä, eli ihan kohta jo. Niin onpa taas tosi kiva olla mukana. Mä voisin linkata tonne kuvaukseen noitten designkavereitten Instagramin, niin pääset sieltä näkemään vähän lisätietoa noista joulukaupoista, sekä että ketä kaikkia muita ihania kotimaisia pienempiä yrityksiä on myös mukana, niin kannattaa käydä kurkkaan ne. Kiitos tosi paljon, jos katsoit tämän videon tänne asti, ja jos haluat nähdä lisää tämmösen koru- ja asusteyrittäjän arkea ja touhuiluja, niin otahan tili seurantaan. Me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi!